Mauri ja Sami, huomenta. Huomenta, huomenta. Huomenta. Ollaan Siltamäen palvelutalon askartelupajassa. Pitääkö paikkansa? Kyllä. Aivan. Ja me aloitamme täällä tekemään Maurin kanssa puukon lestaa. Justi. Tai tupen lestaa. No se on tupen lesta. Se on ikään kuin puukon terän suojus siellä tupen sisään. Aivan. Joo. Tämä on tarkoitettu työttömille ja eläkeläisille ja työttömille. Aivan. Kerran viikossa on ne asukkaille. Tämä on periaatteessa joka arkipäivä auki. Joka arkipäivä. Aivan. Tehdään se tähän puuhun. Aha. Lestä. Lestä. Ja nyt se alkaa. Mä teen tämän lestan yleensä aina lettapuussa. Sen takia, että lesta on pehmeitä, se on helppo. Aina sillä puukolla mä teen sen syvemmissä tänne, mihin se sitten puukkoon. Tässä on semmoinen vehe, millä mä koitan, että puukko on suora, suorassa linjassa. Onko tämä talon vehe vai onko tämä sinun tekemä? Mä oon itse tehnyt tähän. Nyt se lesta. Näin päin se on oikeakätisille tarkoitettu. Ja jos mä sen teen näin päin, niin se on vasenkätissä. Nyt tehdään oikein kätissä. Nyt mä teen valoa tähän puuhun niin, että tää terä uppoo. Olonut tän puukkoa varten, puukon terää varten. Nyt mä piirrän siihen, mistä mä otan vannesahalla pois. Nyt mä liimaan tähän sen vastakappaleen ja sitten otetaan uudestaan vannesahalla loput pois. Tästä tulee kansi. Kuinka paksu se on? Pari milliä? Pari milliä. Aivan.
otetaan, leikataan taas tuolla pannetta halki. Mauri, tämä on aika ainutlaatuinen paikka. Täällä siis työstetään puuta, eikö niin? Joo. Täydellinen puutetta verkkyä. Montako tällaista paikkaa Helsingissä löytyy? Helsingissä on Sinaporissa, sitten on Riittahuoneessa ja tällä. Kolme. Aivan. Ja nämä on sitten. Ja tämä on myös, tämä on kaikkien helsinkiläisten käytettäjiä. Helsinkiläisten käytettäjiä. Kirveellä teen nyt sitten tämmösiä. Joo. Ikään kuin lautoja. Joo. Ja täällä mä nyt sitten. Täällä se. Sit kun se kuivuu, niin täällä mä sitten. Joo kyllä. Sä höylää ne tohon topinnan. Joo. Tuo niin? On höylä. Aivan joo kyllä. Nyt kun mä oon kolonnut tonne sille puukon terälle sen pesäpaikan ja liimannut kannen tähän saanut, niin nyt mä muotoilen sitten semmoiseksi tän. Mä ensi puukolla veistän tästä enimmät pois ja sitten mä hiomakoneella hion nää kyljet täältä ja pikkusen pyöreiksi tätä, että se nahka taipuu sinne jouheesti päälle. Ja kyllä. Siinä se osa on valmis sitten. Nyt sitten mä vielä pikkusen viistän näitä reunoja, että kun sinne sitten aikoinaan puukko pudotetaan, että se menee sinne jouheesti. Nyt mennään vielä kokeilemaan, että puukko putoo tonne hyvin. Lestä tehtiin tätä puukkoa. Kokeilen, että onnistuu. Puukkomestari Mauri Tanner, kiitos sinulle oikein paljon tämän puukon lestan tekemisen esittelystä. No niin, kiitos.